Onks kaikki hyvin? Joo, on kaikki hyvin. Tai ei mitään. Siis mä oon vaan väsynyt. On aamu. Aha, selvä. Ei, Natalia! Tule nyt takaisin! Sä aina suutut tämmöisistä asioista. Herra Jumala, aina! Selvä! Säästä nyt rattiakin vähän se. Mä tarkoitin, että... Onks sä koskaan ajatellut, että... Että jos me oltais rikkaita? Devil or angel, I can't make up my mind. Reet, hittolainen. Ei oo kaveri näkynyt. Haluaisitko mennä tauon ottaa? Tauon vai? Niin, ihan nopeasti käytetään. No niin. Reet. Voisi sun tulta. Tulta laajata. Perkeissä et polta näitä paskoja. Vittu! Tiedätkö kuka monta kertaa pomo on sanonut meille, että me ei saada polttaa? Tiedätkö mitä? No. Sä oot ihan mielenkiintoinen kaveri. Mitä? Kuuleksä, että mä en tiedä näistä sun bisneksistä? Ainut paikka, missä mä näen sun, on kahvihuoneessa. Mä oon seurannut sun touhuja vähän. Haluutko sanoa, mistä sä oot noin hienon Cadillacin saanut? Ai toi. No, Fred, mä... Meillä on semmonen kaveriporukka, niin... Me pöllitään firman laatikoita. Voin näyttää sulle yhden tempun, jos mennään tonne autolle. Niin, tehdään silleen. Ota sä tää. Niin, mä näytän sulle yhden trikin. Ota nyt. Etkä kerro kellekään. Mennään. Noni. Nää on laatikot. Sen sijaan, että normaalisti viet tonne. Sä viet sinne tonne. Okei? Hyvä. Tää. Vittulainen Fred. Sun pitäis vähän treenaa vähän tuolla puttiin. Se oli hyvä aika. Elää rikollisuuden elämää. Vaimoni ei hyväksyisi tätä koskaan. Minä luulin. Ja oikeassahan minä olin. Mitä minun olisi pitänyt tehdä? Kuvani todellisuudesta ja siitä, mitä näin tärkeänä, hajosi käsiini. Kuvani kaaposta hajosi käsiini. Se oli ensimmäinen kerta, kun pidin asetta kädessä. Hey,
enemmän. Hei, mitä tää on meillä? Tää vitun sikaa minun lövertelee meistä. Mä en mitä. En kuka mitään. Tää on? Tää pitää tappaa nyt. Mä en tappaa ketään. Enkä nyt. Kaapo, ei. Tappaa mua. Älä. Fred, come on. Mun titteli. Sun pitää tappaa. Kaksi tätä, älä. Älä. Sä tapat sen nyt. Älä tappaa mua. Tee se nyt, pyrkele. Tapa mua. Sun on tehtävä tää nyt. Nyt tarvitsee isäänsä. Kaapo. Sä tapat sen nyt. Mä en tunne tätä. Mä jätän niitä yksin. Kato nyt, mitä se saatana nilkki. Siinä kuolaa joku vitu ei sika. Mä en oo tappamassakaan. Mä en... Sä tapat sen mä nyt. Mä en tunne tätä. Mä lasken kolmeen. Pois. Sä tapat sen nyt. Se on hyvä mies, älä. Mun perhettä. Ei. Mä lasken nyt kolmeen. Se oli tässä. Lopullisesti. Tähän ei pitänyt olla tällaista. Tää on iljettävä. Jossain vaiheessa on tultava se loppupysäkki. Mistä sä tulet? Fred. Fred, kerro mulle rehellisesti. Mitä tämä on? Älä ärsytä minua. Natalia. Me tarvitaan rahaa. Kerro mulle kaiken nyt. Petit sä mua? Älä ärsytä minua. Miks sä valehtelet mulle, Fred? Kerro mulle kaiken. Miks sä teet tätä? Mistä sä tulet? Miks nyt? Mä en ymmärrä. Mitä tää on rehellisesti? Miks sä teet tätä? Fred, mä rakastin sinua! Fred! Fred, vasta mulle! Mitit sä mua? Kuule, tuota ei tää aina kiva ollut. Mutta mä tykkäsin siitä. Aidosti. Perkele. Mä olin onnellinen. Oudosti. Se oli kiva. Elä kielletty elämä. Vaimo ei tykännyt, mutta ei hänellä varaa ollut valittaa kuitenkaan. Minä elätin hänen. Kaapo! Mä en halua olla enää tekemisissä sun kaa! Mitä sä nyt? Ai mitä? Mitä sä nyt? Ei kuulu! Mä oon saanut tarpeekseni tässä elämässä! Mä haluun takaisin vaimon luo! Mä en oo enää tekemistä sun kanssa! Mulle! Tässä on mun päivän rahat! Ota se! Ota se! Ja mä en haluun kuulla sulta enää koskaan! Okei! Okei! Asia selvä! Mitä? Asia selvä! Se on loppuun käsitelty! Sitten kävi niin, että tämä mies tappoi vaimoni. Ja minun piti tehdä asialle jotain. Halo. Sä tiedät, kuka mä olen. Tavataan. Karvaselän polulla. Kello 19. Älä myöhästy. No kuitenkin, annoin tälle mulkulle turpiin. Hän sai maistaa lyijyäni. Mutta kadotin vaimoni iäksi ajoin. Hän oli ainut ihminen, joka näki minussa hyvää.
joka näki minussa lämpimän version itsestäni. Nyt minulla ei ole ketään. Perkele. Voi perkele, mä olen väsynyt tähän paskaan. Voitaisko me lopettaa oikeesti?